Hemmetin kiva olla täällä. Todella mukavaa nähdä näin paljon ihmisiä. En tiedä mitä toi Ali tossa sanois, mutta pitäisi sanoa joka ikiselle muslimille ja moskeijalle, että antakaa Alille porttikieltoa. Rakkaat ystävät, Olli Immonen ja Olli Immosen kaltaiset ihmiset ovat saaneet tämän aikaiseksi. Täältä haluan sanoa ensin Olli Immoselle, että terveisiä sinulle. Ihminen tekee aina virheitä, kukaan ei ole täydellinen. Olen saanut viime aikoina, viime päivinä hyvin paljon uhkailuviestejä. Ystävät rakkaat, sain eilen Turkish Airlinesin lipun, missä luki paluulippu Muhis Azizi, terve menoa. Kiitos uhkailijoille. Mä mielelläni istun heidän kanssaan ja juttelisin. Mä tykkään siitä, että Suomessa sanotaan maassa maan tavalla. Se on erittäin hieno slogani, mutta kun maassa maan tavalla yleensä meikäläiselle ei vaan mene, sillä minä en osaa makkaraa syödä enkä kuumassa saunassa olla. Monet ovat kritisoineet sitä, että me emme osaa tulkita, mitä Immonen muun muassa on sanonut. Luulen osaavani jonkin verran suomea. Ja sen verran olen ymmärtänyt, että taistelu monikulttuurista vastaan on sellainen lause, joka ei ole vaikea ymmärtää, hyvät ihmiset. Ystävät, en todellakaan väitä, etteikö monikulttuurisuudesta saa puhua, etteikö monikulttuurisuus ole ongelma. Näistä asioista pitää puhua. Joka ikisestä maahanmuuttoon liittyvästä asioista pitää puhua ja sananvapaus on sallittua tässä maassa, mutta sananvapaudesta pitää kantaa vastuuta. Totta! Mä haluaisin tässä vaiheessa puhua meille mamuille ihan pikkasen. Toivon joka ikiseltä mamulta. Joka ikinen mamu, minä itse ensin. Oppikaamme me suomea. Sillä me mennään joka ikisen suomalaisen sydämeen. Rakkaat ystävät, suomen kieli on lukko, on avain, joka menee joka ikiseen lukkoon. Tulin tänään Turusta ja autoon ei mahtunut kuin 4 ihmistä. Otin sitten yhden espanjalaisen, yhden irakilaisen, yhden iranilaisen ja pari suomalaista mukaan. Ja tämä on merkki siitä, että maamme on monikulttuurisoitunut. Ja vielä kritisoille sanon tämänkin maahanmuuttajille erityisesti. Olkaa rauhallisia, somessa varsinkin. Älkää ruokkiko vastakkainasettelua. Olkaa vahvoja käytöksellä, sillä hyvät käytökset saavat yleensä viholliset puolelle. Kaikki tietää, että Suomi on avoin maa. Suomi on suvaitsevainen. Pidetään tämä maa esimerkkinä muille. Pidetään yhdessä Suomi turvallisena, hyvät ihmiset. Lopuksi haluan sanoa, jatketaan samaan malliin, annetaan hyviä esimerkkejä monikulttuurisuuden vastustajille. Ja muistakaa myös se, että saa antaa anteeksi, kuten sanoin alussa, kaikki tekee virheitä. Kiitos Helsinki, kiitos puolueet, kiitos kaikki!